Hyvää huomenta. Pörsseissä uusi vuosi on alkanut hilpeästi viherrellen tuottojen kasautuessa joulupukkirallin päälle. Instituutiosijoittajat ainakin kyselyiden perusteella lisäävät painoa arvo-osakkeisiin ja keventelevät kuumia kasvusektoreita, kuten teknoja ja uusiutuvaa energiaa. Tesla pamautti pöytään jäätäviä tuotantolukuja ja Elon Musk ajan henkeä kuvaten twiittasi vapaasti suomennettuna "Tehdään kuohuvasta 20-luvusta todellisuutta", viitaten 20-luvun talouskasvubuumiin. Mihin se buumi lopulta johti, jätettäköön tällä videolla mainitsematta. Pörssin jatkuva nousu on juhlanaihe niille sijoittajille, jotka ovat seuraavina vuosina osakkeiden nettomyyjiä. He pääsevät samasta tavarasta, josta on saatu hyvät tuotot, eroon kalliilla. Meille, usein nuoremmille sijoittajille, jotka ovat netto-ostajia vielä vuosikymmeniä, jokaisesta nousupäivästä juhliminen on toki inhimillistä, mutta käytännössä se on kuin ampuisi oman polveensa, sillä tuotto-odotushan jää vääjäämättä heikommaksi pitkässä juoksussa. Keskimäärin pörssi on noussut noin 13% vuosina, joita on edeltänyt yli 20% ralli, jos katsotaan ikivihreää SP500-indeksiä. Tämä tällaisena tilastollisena knoppina. Eihän se tietenkään mikään tae ole tämän vuoden tuotosta, mutta sellainen lämminhenkinen indikaatio perustuen aiempiin tuottoihin. Hyviä vuosia tuppaa seuraamaan lisää hyviä vuosia. Mainittakoon myös, jos mietitte asiaa, niin Mongolian pörssi oli lopulta viime vuoden parhaiten tuottanut osakemarkkina. Omikron-variantti oli pörssille pikkumurhe viime vuoden lopulla, mutta toistaiseksi se vaikuttaa suhteellisen harmittomalta, vaikka leviääkin ärhäkästi. Ei nyt nuolaista ennen kuin tipahtaa, mutta huolimatta tartuntojen aggressiivista leviämisestä on globaalisti kuolemantapausten määrä laskussa. Totta kai sijoittajavinkkelistä on ratkaisevinta lopulta poliitikkojen reagointia, miten sulut vaikuttaa talouteen. Ja näilläkin seikoillahan on rajallinen vaikutus pörssiyhtiöiden pitkän aikavälin tuloksentekokykyyn. Vuoden alussa on erinomainen hetki hypätä jättiläis Albatrossin selkään kuvainnollisesti ja tiirailla markkinan kokonaiskuvaa sekä odotuksia vähän etäämältä. Pitkäjänteinen sijoittaminenhan on laji, jossa saavutetaan toivottavasti hyviä asioita omalle lompakolle vuosien ajan saatossa. Sitten sotkeutuminen lillukanvarsiin ja osakkeiden 0,3% päivämuutoksiin vie herkästi huomion pois oleellisesta. Näin niin kuin holdajan kannalta, totta kai jos harrastaa lyhyempää kauppaa, niin asia on täysin eri. Tämän videon katsottua sijoittajalla on kattava kuva lähtökohdista vuoteen 2022. Koko loppuvideo on omistettu tälle aiheelle. Tähän videoon voi olla myös hauska palata myöhemmin. Sehän on opettavasta miettiä välillä, mitä aiemmin markkinoilla on odotettu ja kuinka vihkoon ne odotukset oikeastaan usein menevätkään. Muista peukuttaa ja kommentoida, jos opit jotain uutta ja viihdyit. Pörssiindeksit ovat yksinkertaistettuja keinotekoisia rakennelmia, jotka yrittävät antaa mahdollisimman edustavan kuvan osakkeiden yleiskehityksestä. Käytännössä pörssiindeksejä dominoi yleensä suuryhtiöt ja indeksien pintojen alla on kymmeniä, satoja tai tuhansia yksittäisiä yhtiöitä yksilöllisinä tarinoineen ja tuottoineen. Indeksituotto vastaa hyvin indeksisäästäjän saamia tuottoja, mutta meidän osakepoimijoiden tuotothan voivat poiketa isosti indekseistä, toivottavasti parempaan suuntaan, mutta tästä minä näytän yhden kauhukuvan ja videon lopulla. Yhtä kaikki pörssimaailma visualisoituu paljon keskeisten indeksien suoriutumiseen, joita kuvataan käppyröin. Elämme massiivisen nousumarkkinan matkan varrella. Helsingin pörssin yleisindeksi on tuottanut osinkoa noin 15% vuodessa sitten edellisen roikulikarhun markkinan eli finanssikriisin pohjien. Jättipankki IP Morganin kaverit julkaisi tuttuun tyylin perinpohjaisen PowerPoint-sulkeisensa markkinan tilasta ja lainaan tästä 71-sivuista digitaalista pinkasta muutamia osuvia kuvaajia. Laitan linkin esityksen kuvaukseen alle, jos joku haluaa käydä itse vilkaisemassa. Tässä ensimmäisessä on SP500-indeksi käännekohdissa. Viimeinen pallo viittaa nykyhetkeen eikä vihjaa siis siihen, että olisimme juuri nyt käännekohdassa. Asteikko ei ole logaritminen, minkä takia kiihtyvä nousu näyttää viime vuosina räjähdysmäiseltä. Kuva viestii, että pörssin yleisarvostus on jokseenkin kireä aiempiin huippuihin nähden, joskin jälleen kerran, jos korot mörnii, niin mikäpä ettei osakkeesta kelpaisi maksella vähän enemmän. Tässä kuvaajassa näette, että arvostus on kyllä yleisesti ottaen 25 vuoden huipuissaan. Seuraavan 3 vuoden tuloskasvuodotukset eivät kuitenkaan ole aiempaa näiden poikkeuksellisen korkealla, vaan SP500-indeksillä odotetaan sitä tuttua ja turvallista 10% tuloskasvua. Sitten pörssin hilpeä hinnoittelu ei edes halpene kovin nopeasti, sillä tuloskasvun ei ainakaan odoteta olevan tavallista nopeampaa. Yleensähän ennusteet tuppaavat kollektiivisesti kaiken kukkuraksi laskemaan vuosien varrella, kun oikea maailman realiteetit iskee eteen. Inderesin ennusteen Helsingin pörssin firmoilta odotetaan keskimäärin henkeä salpaavaa tuloskasvunopeutta lähivuosina reilusti yli 10% per vuosi. Totta kai meillä on paljon pieniä firmoja, jotka ovat oikeita kasvupippureita, mutta silti meidän kotipörssi on melko investointihyödyke ja tavaravetoinen markkina. Maailmantalouden olisi parempi jatkaa kuumana pauhaamista, tai näille ennusteille on vaikea löytää katetta, kuten meidän Juha veisteli viime tuloskauden jälkeen.
Yksi tapa hahmottaa pörssin arvostusta on katsoa, miten se levittäytyy eri osakeryhmien välillä. Mediaani PE-luku, eli suurimmasta pienempään katsottuna se keskimmäinen kaveri, taso on korkeimmillaan sitten 90-luvun, taas se sana tulee väkisin suusta, eli teknokuplan tasolla mennään. Arvostushaitari on myös repeytynyt. Ero kalliimpien ja muiden osakkeiden välillä ei tiettävästi koskaan ole ollut näin suuri. Ei lyhyellä välillä, mutta esimerkiksi 5 vuoden säteellä pörssin korkeampi arvostus on tarkoittanut matalampia kokonaistuottoja. No, eihän tuo korrelaatio mikään vedenpitävä ole ja ajat muuttuvat, mutta jos tuo suunnilleen pitäisi kutinsa, niin nykyarvostus vihjaisi pörssin tuottoja jäävän 0% lähivuosina. Tämä ei ole tuomio, vaan lähinnä huomio. Ja edelleen osakkeiden lasku tai polkeminen paikallaan tuloskasvun jatkuessa olisi nettoostajille hyvä uutinen. Yksi iso keskusteluna erityisesti jenkkipörssin suhteen on ollut pörssiyhtiöiden härskin korkea kannattavuus. Kuten olen usein todennut näillä videoilla, voitot tuppaa kasaantumaan pois muilta yhtiöiltä pörssiyhtiöille. Ja pörssiyhtiöt pystyvät myymään tuotteensa ja palvelunsa yhä tehokkaammin niin, että viivan alle jää enemmän sitä hyvää omistajille. Itse asiassa merkittävä osa viime vuosien tuloskasvusta on tullut kannattavuuden viilaamisesta aina vaan paremmaksi. 2000-luvulla puolet tuloskasvusta selittyy marginaalien kautta. Huomatkaa, että paljon porutut omien osakkeiden ostot eivät nettona koko pörssin tasolla nosta osakekohtaista tulosta, kun toisten firmojen omien ostot kumoutuu toisten yhtiöiden osakeprinttailulla tai listautumisilla. Vaikka kannattavuusparannukselle on monia hyviä kestäviäkin syitä, mitä on paljon käsitelty varteissa, niin silti sijoittajalle tilanne on kaksijakoinen. Kuinka paljon kannattavuudet voivat vielä nykyisestään parantua? Missä vaiheessa tuloskasvun nopeus on tuomittu kulkemaan hitaamman liikevaihdon kasvun tahdissa? Ja mitä jos sekä kannattavuus että korkeahkot arvostuskertoimet laskisivat, nyt kun odotukset on viedytetty ihan tappiin asti käytännössä molemmissa? Nämä kysymykset koskevat myös monia meidän kotipörssin yhtiöitä, jotka ovat muuttuneet koronakriisin aikana huippukannattaviksi, mainitsematta erikoisemmin Harvian kaltaisia superyhtiöitä nimeltä. Karhuisemmat irvileuvat saattavat jopa kysyä, mitä jos pörssiyhtiöiden arvostus palautuisi pitkän aikavälin keskiarvon tasolle, implikaatiot olisivat kiusallisia nykyhinnan osakkeita ostaville. Yksi suuri teema, joka on kantautunut viime vuodelta mukaan myös alkaneelle vuodelle, on tietysti inflaatio. Inflaation väliaikaisuus on osoittautunut venyneeksi käsitteeksi ja keskuspankit ympäri maailmaa ovat havahtuneet siihen. Kuten meidän ekonomisti Marianne summasi eilen, on silti vaikea nähdä vuoden 2021 toistoa inflaatioluvuissa ainakin nykyspekseen. Massiivinen elvytys on hiipumaan päin ja kotitalouksien berserkkimäisen raivokas ryntäys kuluttamaan elvytyssekit tavaroihin tuskin jatkuu ikuisesti. Maailman tehtaassa Kiinassa inflaatiokuumaan odotetaan myös laskevan, mikä helpottaisi meidän tuontihintoja täällä lännessä. Yhtä kaikki, koronavariantit ja poliitikkojen vastareaktioiden arvaamattomuus heittää epävarmuutta inflaation päälle. Kaiken kukkuraksi inflaatiota ei käsittääkseni normaalistikaan ymmärretä ihan täysin, vaan sen luonteen laadusta käydään jatkuvaa väittelyä, vaikka Turkissa onkin taas meneillään jännittävä kokeilu. Siksi tavallisen sijoittajan kannattaa suhtautua varauksella kaikkiin ennusteisiin ja oletuksiin. Jos omassa salkussa on hinnoitteluvoimaisia yhtiöitä, ei asiasta tarvitse edes stressata niin paljon. Koroista on puhuttu tosi paljon, joten todetteko lyhyesti, että kyllähän se sekä markkina että eritoten maailman tärkein keskuspankki Fed odottaa ohjauskorkoa olevan paljon nykyistä korkeammalla lähivuosina Yhdysvalloissa. Käytännössä siis yli prosentissa ainakin. Eurooppa ja korkojen nousu ei ajatuksena oikein mahdu vielä samaan lauseeseen. Sen lisäksi tahdon muistuttaa, että keskuspankkien taseiden paisumisen vauhti hidastuu kovaa vauhtia tällä hetkellä. Käytännössä vuoden lopulla EKP on enää ainoa lätrejä, jos ennusteet pitäisi kutinsa. Toisin sanoen, keskuspankit ostavat alati vähemmän velkakirjoja markkinalta ja siten markkinalle liikkuu ihan vähemmän rahaa, mitä voisi tunkea myös osakkeisiin. Saatamme jopa päätyä tilanteeseen, missä alati paisuva määrä osakkeita kilpaileekin vähentyvästä määrästä likviditeettiä. Jos sijoittaja odottaa osakkeiden rakettimaisen nousun jatkumista, voi edessä olla pettymys. Sen sijaan jälleen kerran netto-ostajalle tästä voi syntyä ihan mielenkiintoisia mahdollisuuksia lähivuosina. Sitten lupaamani kauhukuvio, mitä olen vilauttanut aiemminkin. Hyvä uutinen on se, että moni omaisuusluokka tuottaa paljon käteistä paremmin yli ajan. Se mahdollistaa vaurastumisen. Huono uutinen on, että tämän datan perusteella keskivertosijoittaja on saanut vain vajaa 3% vuosituoton viimeisen 20 vuoden ajalta. He eivät selkeästi hengaa Inderesin foorumilla. Se ylittää vain niukasti inflaation. Tosin data perustuu arvioihin rahastosijoittajien, ei varsinaisesti osakepoimijoiden tuotoista. Merkittävä osahan sijoittajia kuitenkin harrastaa tätä rahastojen kautta, joten antanee tuo silti suht hyvän kuvan keskivertosijoittajan saamasta tuotosta pitkässä juoksussa. Pääsyitä lienee liika veivailu, kulut sekä huipulla ostaminen ja pohjille myyminen. Toivottavasti ainakin näiden videoiden katsojat välttävät suurimmalta osin nämä sudenkuopat.
Inderes.fistä löytyy tänään muun muassa Aallon Groupia sekä Meruspoveria sekä totta kai myös Marianen Makro. Seuraava vartti ilmestyy näillä näkymin ensi tiistaina, joskin minulta saatetaan poistaa maanantaina viisureita, joten otetaan pieni liikkumavara ensi vartin julkaisuhetkeen. Kiitos videon katsomisesta, lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.